Loppu materiaali, voi jumalauta. Ei hätää, kultsi pultsi, mä tuun. Kerkeeks mä vielä? No. Yes, free to goal, finisha. Jupu, ei käyttänyt tästä materiaalia, mä oisin voinut pelastaa sut. Ei mulla ollu materiaalia. Oisit antanut vittu 50. Sekin olisi riittänyt. Mä olisin saanut sen tämän seinän toi eteen. Kato se revaa sitä siis sun edessä. Hyvä Jupu, älä vitussa. No niin, Skull Troopa menee molesta ne kaikki. Aha. Miks me haukutaan ne Fritzyn tätissä? Vittu. Koska se on mun chatti, niin totta kai siellä haukutaan sua. Ei mitään hätää, sulla on paljon HP. Chatit, jos se Jupu haukutaan. Xultis, Mirre, Fritzy. Mitä mies? Hyvää tässä. Insane clutch omega lul tuna replace content. Nice. Nyt äkkiä tunarille klippiä. 1 HP glitch. Smirre 9 pelastaa 0.